No niin, moro kaikki. Tässä on hyvä aikaa vähän tehdä sisältöä tännekin. Ei nyt mitään kummallista, mutta vähän updatea mitä on touhuttu. Eli tallin puolelle ei oikeastaan nyt ole kilpa-auto homman kanssa touhuttu juurikaan mitään. Et siellä odotellaan sitä kantta siihen Legendsiin vielä. Mut siellä tällä viikolla tuli puhelu koneistajalta ja sieltä löytyi vielä yksi viottunut venttiili, imuventtiili ja sitten ne muut imuventtiilit menee hiomaan, menee niin ohkaiseksi lautaset, että päätin, että tilataan koko kierros sitten imuventtiilei uudet sinne. Kerran se nyt on auki, niin se on väärä paikka säästää, että sitten semmoinen liian ohkainen lautanen sitten lautasen takia sit jossain vaiheessa joko itsellä tai jollain muulla se kone taas porsi. Ihan ei nyt lähdetty säästää sit siinä kohdassa, kun ei se ole 37 € vai mitä se oli per venttiili. Tehdään nyt sit lailles, kun se on auki. Sanotaan, että varmaan pari viikon sisällä luulisin, että se kansi sieltä sit saadaan kotiin päin. Niin. Kyllä se tästä, jos vielä syksyllä päästään jonnekin sit vähän kurvailee sen kanssa. Ellei sit tuu jotain vaihtokauppaa tehtyä tai automme muuta kaupaksi. Toisaalta voisihan sekin voi jättää itsellekin siihen sitten. Vois sekin kanssa käydä kisaamassa välillä sitten. Tulee semmonen olo. Katsotaan. Mikään ei tiedä mitä tapahtuu. Semmonen update. Kohta päästään varmaan kasailemaan sit konetta sitten siihen. Saadaan ottaa sit sauhut siitä taas. Hyvä. Ei mitään, olkaas kuulolla ja ottakaa sivua seurantaa tai kanavaa, jos ette ole vielä ottanut.